Moi, mun nimi on Sarah. Mun nimi on Laura. Mun nimi on Arno. Mun nimi on Lola. Mun nimi on Sandra. Moi! Eli me 15 tehdään videoita sitten tästä kesäkuun aikana. Ja niinhän. Ja. Mut siis mä oon kuuli. Lopeta. No siis tilatkaa mun kanava, jos te edes löydätte sitä ja mä haluun tykkääjiä. Ja muistakaa tilata se. Niin, joten moikka! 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 Moikka!